Koulusta saat ulkona, saat omilla. Pois koulusta saat ulkona, saat omilla. Kuin kuningas ylioppilas. Rokata, vai olla kotona? Oot sä susi, kukkanen vaiko veli ponteva? Haluut sä pentuja? Haluut sä todella? Tyttöjä vai poikia ja kuinka monta? Pois koulusta saat ulkona, saat omilla, saat kuningas. Koulusta saat ulkona, saat omilla. Kuin kuningas ylioppilas.